Tuossa on käynyt. Eli tässä on nyt käynyt sillä lailla, että johonkin 3 kuukautta ei ole tullut mitään videota, koska mulla on ollut aika persistä nämä viime kuukaudet. Kesäloma meni päin helvettiä ja joo, kaikenlaista on nyt tapahtunut. Mulla ei ole ollut motivaatiota oikein mihinkään. Pitää tehdä rangaistusvideo nyt, niin juu, elikkä nyt mennään. No niin, elikkä heti tähän alkuun, niin leikattaa mulle kaljaa. Kohta valmis. Täällä on puhutustella. Ei, leikkaa 1 kulmakarva pois. Nyt on mennyt 2 kuukautta ja nyt on hiukset taas pelissä, että nyt otetaan nämä rangaistukset. No niin, eli aloitetaan. Otetaan tuolta vähän lappuja. Tuosta jo. Tee hirmu smoothie. Okei, eli mä sekoitan vitusti paskaa kassaan ja sit mä syön sen. No niin. Oi jumala. Tungetaan tuonne. Jotakin sinaappelukin avaa. Ihme. Hyi vittu tää haisee. Hyi vittu. Nyt tapahti lattialle ja voit. Saatana. Ei vittu. Oho, nyt tulee aika paljon. Mä teen vähän bibburia sekkaa. Bibber and musda bibbu. Tää on swardi bibbaria. Ai vittu! Tuohon noin. Vittu. Sinne niin sekavaa. On hyvää settiä. Hyi vittu taas se omitus. Ottaanpa tätä vähän. Ei kuitenkaan kauhean. Oho, vittu. Sehän se idea tässä on. Eiköhän tuo nävit enemmän. Leivin jauhe. Ei kuitenkaan kovin paljon. Oi vittu! Vittu se on täynnä tätä paskaa. Mitä helvettiä mä sain aikaa? Hyi saatana. Ei vittu laittaa piimää sekkaan. Jes. Piimää mukaan. Tämän näköistä. Siellä on se vitu tämän mittainen jalapeino tuolla seuraavalla. Tämä kuvasi mä, että sen näkemään oikeesti juu. Hyi vittu! Hyi vittu! Pitäkää mä ottaa vielä toinen herkku. No niin, eli sitten mennään seuraavaan rangaistuksen, eli laske pulkalla katolta alas. Let's go! Seuraava rangaistus. Juo vettä vessan pöntöstä. Hyi vi... Se on pakko tehdä, kun kerran luppaui. Ei vittu. Viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, koska tää on ehkä paras. Sytytä käsi tuleen. Tilakkaa kanava. Jos haluatte käydä katsomassa se ensimmäisen rangaistusvideon, minkä mä oon tehnyt joskus aikaa sitten, niin linkki on diskissä. Hei, heippa!